Jonne Backhaus Android Suomesta, hei! En normaalisti näitä tee, mutta kun kerrankin tuli tilaisuus, että voidaan ottaa käsimme Huawei P8 heti julkaistilaisuuden jälkeen, niin ajattelin tehdä tämmöisen pienen myyntipakkauksen sisällövideon täällä hotellihuoneessani. Näitä on kysytty, ja en tiedä, että ootteko te lukijat kauhean innoissaan näistä, mutta nyt tehdään yksi tämmönen, ja jos teitä kiinnostaa tulevaisuudessakin tällaista, niin tehdään tulevaisuudessakin. Jättäkää kommenttia artikkelin kommenttiosioon tai Facebook-sivulle, ja sen mukaan edetään tulevaisuudessa. Mutta lähdetään nyt kuitenkin purkamaan tätä P8 pakkauksestaan tässä vaiheessa. Huawei P8 myyntipakkaus on todellakin tämän perus musta boksi, ei mitään ihmeellistä poikkeavaa nykymittapuulla. Tässä kyseessä champagnevärinen malli ja pakkaus on täysin musta pohjassa tuommoinen Huawein logo saman päällä. Itse laatikko tosin on, kuten näkyy, läpinäkyvää muovia päältä ja umpinaista mustaa muovia sivulta ja kylissä lukee Huawei Design. Kivasti tavallisesti poikkeavaa, normaalistihan nämä boksit on nykyään ollut pelkkää pahvia ja ei mitään kauhean ihmeellistä. Sen verran kerron, että huijasin ihan pikkasen. Puhelin on otettu kerran laatikosta pois ihan sen takia, että mä otin sieltä IMEI-koodi tarjan pois, koska en halua koko kansan nähdä tämän puhelimen IMEI-koodia yllättävistä syistä, tai ymmärrettävistä syistä siis. Mutta joka tapauksessa itse laite on pystymallisti laatikossa. Takana on näitä ikäviä kelmuja, mistä en siedä yhtään, otan se pois pilaamasta kuvaa. Kuten näkyy, kuten myöskin edellistä malleista, tästä välittyy ehkä semmoinen kevyt omenapuhelin-viba, varsinkin tässä kultaismallissa. Musta on ihan kivan näköinen, se musta väri tosiaan poistaa sitä iPhone-vibaa aika paljon, se on tää kultainen väri itselleni, mikä aina aiheuttaa iPhone-karvat pystyyn, ja en ole mikään suurin fani valkoisen ja kullan tai valkoisen ja hopean yhdistelmästä. Valkoista puhelimista tykkään, mutta en välttämättä tästä väriyhdistelmästä muuten. Yläreunassa on täysin puhelimen tasoinen 13 megapikselin kamera optisella kuvanvakauksella ja 2 värisalamalla. Pohjassa löytyvät stereokaiuttimet, latausliitin, virtanäppäin ja äänenvoidan säätöpainikkeet, 2 SIM-porttia. Näillä näkymin, mitä nyt ollaan ymmärretty, Suomeen tullut mallit on vain yhdellä SIM-portilla, että sori niille, jotka odottavat dual SIM-puhelinta. Tämä ei ole teidän mallinen näillä näkymin. Edessä etukamera ja sitten tosiaan puhelin itsessään on mitä on näillä näkymin. Katsotaan lähtisikö se käyntiin, en ole ladannut tätä yhtään. Kyllä se on hengissä, ihan toimiva malli. Mutta palataan puhelimeen myöhemmin arvostelun parissa. En nyt tällä hetkellä ihan hirveästi pysty siitä sanomaan, sillä en ole sillä ehtinyt leikkivään tämän enempää. Tämä on itse asiassa ensimmäinen kerta, kun käynnistän sen, mutta palataan siihen erillisessä videossa tai tietenkin meidän perustekstiarvostelussa. Jatketaan laatikon sisältöä. Mitähän tää aukeaa näin. Nähtävästi saadaankohan tämä jotenkin nätisti pois. Tuolta lähtevät ensimmäinen. Ja missä sen toinen? Se lähtee tuolta reiästä. Noin. Laatikko. Mitäs tässä on? Tässä ei näytä olevan mitään sisällä. Jep, se on tyhjä. Täysin tyhjä. Todennäköisesti päätellen tuosta tekstistä, niin se on varmaan tulevaisuudessa ohjekirjojen laatikko. Mutta koska tämä on lehdistökappale, niin ohjekirjoja ei ole mukana. Sitten täällä löytyy nämä pakolliset lisätarvikkeet. Eli olen sanaton. Mainitsin äsken siitä puhelimen omenamaisuudesta. Jos nämä eivät ole Applen AirPodit, niin ei kyllä mikään ole täysikopio niistä. No, ei siitä sen enempää. Tavallinen USB-latausjohto. Yllättävän hyvää kumia, ei sitä halpaa Kiinamallia. Ja sitten pikalatauskelpoinen laturi, tai ainakin näin speksissä sanottu, että ei, tämä on vain yhden laturin mukainen, vaikka tai 1 ampeerin ja 5 voltin laturi, vaikka tiedotteessa mainittiin pikalatauksesta.
Täytyykin selvittää Huawein edustajalta, että mikä tämän tarina on. No, mutta joka tapauksessa siinä on käytössä kaikki, mitä tähän boksiin kuluu. Näkyy tyhjä, nada, ei mitään ihmeempiä. Vielä vähän kuvaa laitteesta, se teitä kiinnostaa kuitenkin eniten. Kaikin puolin tämä laite, mitä nyt on itse tapahtuskäytössä, tuntuu todella hyvältä. Eikä täysimetallirunko on aina hyvä. Muovia ei enää 2015-luvulla pitäisi käyttää missään nimessä. Unibody-rungosta plussaa. Laite on silti vähemmän iPhone tietyssä mittakaavassa kuin edeltäjänsä ja huomattavasti paremman näköinen kuin P6 tai P7. Huawei on mennyt uskomattomasti askeleita eteenpäin. Katsotaan mihin tämä pystyy. Todennäköisesti ehkä saatan vielä laittaa tänään video nopeustesteistä. Ehkä artikkelin poikasta riippuen kuinka pitkään tänään niin päästään. Mutta tässä tämä tältä erää. Meinasi jäädä huomaamatta tuo SIM-kortin irrotustyökalu tuolla kannessa. Huomatkaa, se on siellä kuitenkin.